Onko puhti loppunut osakemarkkinoilta ja saadaan vihdoin se vähän pidempi ja syvempi korjausliike? Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Näyttää ainakin SP500 puolelta vähän siltä, että nyt kun ollaan siinä vedetty semmoista ikään kuin siksakki-liikettä jo pidemmän aikaa, niin ihan kuin olisi vähän sellainen ruuti loppunut tuolta ostajilta, koska tuntuu siltä, että se ei vaan pääse siitä ATH-tuntumasta enää ylöspäin tavallaan seuraavaan kerrokseen, niin voisiko nyt olla, että lähdettäisiin kumminkin valuu pikkuhiljaa enemmän jopa alaspäin? Se voi olla, että tässä nähdään vähän isompaa korjausliikettä. SP500 on semmoinen 1%-2% nousu vuoden alusta lähtien. Jos katsoo tätä tämmöistä heatmappia, niin nähdään, että itse asiassa nämä kaikista suurimmat firmat, ne on laskenut vuoden alusta. Eli niin Microsoft, Apple, Nvidia, Google, Amazon, etenkin Tesla, niin kaikki on miinuksella vuoden alusta luettuna. Kun taas sitten nämä pienemmät boksit, niin näissä näkyy paljon enemmän vihreitä täällä, eli siellä on taas niin kuin nousua vuoden alusta. Et selkeästi jonkunlaista rotaatioa on ollut käynnistysmarkkinalla, ja isoimmilta tuntuu olevan puhti pikkasen loppu ainakin toistaiseksi. Jotain vielä ennen graafeja toinen mielenkiintoinen huomio markkinoilta, eli kuinka nämä päivien tuotot eroaa toisista vahvasti. Ollaan nähty tänä vuonna tämmöinen mielenkiintoinen kuvio, että perjantait ja maanantait on ollut todella heikkoja päiviä markkinoilla. Yleensä silloin ollaan saatu jotain niin kuin negatiivisia uutisia ja osittain ei ole ehkä myöskään uskallettu pitää viikonloppun yli, koska niin kuin alkuvuodesta oli näyttöä, että maanantait saattoi olla niitä isoja laskupäiviä, mitä on jakautunut aika mielenkiintoisesti tänä vuonna näin, että tosiaan maanantait, perjantait heikkoja, mutta sitten taas keskellä viikkoa päivät on aika vahvoja. Ja nämä prosenttiluvut, mitä tässä graafilla näkyy, niin nämä on nyt annualisoituja tuottoja, eli jos koko vuosi menisi näiden päivätuottojen mukaisesti, mutta tuossa vaan näkee hyvin sen ison eron näiden eri päivien välillä. No sitten jos katsotaan SP500 ihan näiden päiväkynttilöiden kautta, niin minkä syvystä liikettä sä oikeastaan odotat nyt tänne Jenkki-indeksiin? Jos lähdetään korjaamaan isommin, niin uskon, että voidaan kyllä korjata semmoinen aika normaali 5% vähän ylikin siitä. Et jos vaikka katsotaan tuonne viime vuoteen ja minkä tyyppisiä nämä korjausliikkeet silloin oli, niin silloinhan me keväällä saatiin tuommoinen 6,5% tuolta ihan huipusta, ihan se korjausliikkeen pohjaa. Sen jälkeen elokuussa saatiin tuo isompi korjausliike, joka oli tuolta ihan huipusta tuonne paniikkimaanantain pohjaa, jopa 10%. Eli nämä on ihan normaaleita korjausliikkeitä, mitä tuolla markkinalla melkein joka vuosi tullaan kerran tai kolmekin kertaa saamaan. Et nyt tämä nykyinen korjausliike tuolta huipusta on ollut tuommoinen noin 3%. Että jos saadaan se semmoinen normaali 5%, niin silloin valuttaisiin tuohon noin 5850 pisteeseen. Jos saadaan sitä vähän suurempi korjausliike, niin voidaan mennä koittamaan myös näitä tämän vuoden pohjia tuohon 5800 pisteeseen, jolloin oltaisiin jo aika lähellä nousevaa 200 liukuvaa keskiarvoa. En yhtään ihmettelisi, jos mennään vähintäänkin niin kuin lähelle 200 liukuvaa, jollei jopa koskemaan siihen. Et näissä muissa indekseissä, jotka on ollut heikompia, niin ollaan jo siellä 200 tuntumassa. Tuo Russell, mistä viime viikolla puhuttiin, että jos se vielä kerran tulee tuonne 200, niin se riski ainakin kasvaa siihen, että mennään tekemään korjausliike vähän sen alapuolellekin. Ja tosiaan viime perjantaina saatiin sitten ensimmäinen päiväkynttilä, joka sulki tuon 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle reilusti yli vuoteen. Ja näyttää siltä, että etenkin jos nämä muut indeksit jatkaa vielä jonkunlaista korjausliikettä, niin tässä mennään sitten niin kuin pikkasen alemmas vielä. No jos tällä päiväkynttilöillä nyt Russell 2-tonninen on valahtanut 200 liukuvaa alapuolelle, joka lähtökohtaisesti pitäisi olla hyvä tukitaso, niin missä se seuraava sitten? Löytyykö viikkograafeilta jotain toista hyvää tukea? Oikeastaan mä ehkä palaisin kuitenkin sinne näihin pääindekseihin ja hakisin niitä tukitasoja sieltä ja ennemminkin sitten koittaisin ajoittaa sen Russell 2-tonnisen korjausliikkeen päätöstä ennemmin niiden pääindeksien kautta. Eli jos palataan SP500 puolelle, otetaan vaikka viikkograafit, niin nähdään, että missä sieltä löytyy tukea. Täällähän tämä trendi näyttää edelleenkin todella vahvalta ja niin kuin tiedetään, niin tämä tämmöinen
asetelma, missä 20 ja 50 menee niin kuin hyvässä kulmakertoimessa ylöspäin, niin yleensä kertoo sitten kaikista vahvimmasta trendistä. Silloin tässä 20 ja 50 välillä löytyy yleensä niitä parhaita ostopaikkoja, niin kuin oikeastaan nähdään, että kun korjataan 20 tai jonnekin tänne 20 ja 50 väliin, niin on yleensä niitä parhaita ostopaikkoja, niin uskon, että tälläkin kertaa se löytyy jostain tuosta 20 tai sen alapuolelta sitten. Eli ennemminkin edelleen ostohousut jalassa ja toi niin kuin ihan mielenkiintoinen poliittinen tilanne ja tietynlainen eripura vaikka Jenkkien ja Euroopan välillä, niin tällä hetkellä voi olla katalyytti semmoiseen epävarmuuteen, jossa indeksit korjaa pikkasen syvemmälle vielä ja kuitenkin uskon, että jossain vaiheessa päästään jonkunlaiseen neuvottelutulokseen näistä asioista, mitkä nyt on näitä kuumia perunoita tällä hetkellä, ja se sitten taas kääntää myös osakeindeksitkin nousuun. Et jos miettii ihan yhtiöiden tuloksentekokyvyn näkökulmasta ja miten noilla amerikkalaisyhtiöillä tällä hetkellä menee ja kuinka isoja panostuksia sille tällä hetkellä tehdään, niin ei näe mitään hirveän suuria kompastuskiviä kuitenkaan toistaiseksi. Jos mietitään ihan yksittäisten yhtiöiden kautta, niin esimerkiksi taas Applelta eilen kuultiin, että niin kuin panostukset jenkkeihin jatkuu megaluokassa. Eli Tim Cook eilen kertoi, että Apple tulee seuraavan 4 vuoden aikana käyttämään yli $500 miljardia rahaa investoiden tai muuten niin kuin syöttäen sen jenkkitalouteen, että siinä oli mukaan laskettu ihan tämmöiset niin kuin normaalit palkkakulut ja kaikki muut kulut, mitä jenkkeihin kulutetaan. Että se ei sinällänsä ollut mikään ehkä suuri tämmöinen investointiuutinen, niin kuin jotkut sen uutisoi, mutta niin kuin kokonaisuutena todella merkittäviä summia, koska niin kuin noin $100 miljardit vuositasolla, niin ne on oikeasti todella suuria summia ja tuntuu jo siinä niin kuin taloudenkin kokoluokassa. Jos nyt pohditaan vielä niitä eniten laskeneita megakäppejä, mitä näkyy siinä heatmapissa, niin Tesla on ottanut turpaansa melkein 20% jo tänä vuonna. Ehkä osittain muskin sekoilujen takia, jostain muustakin kenties, mutta tämä on aika rajun näköinen ollut tämä liike tuolla Teslan puolella. Kyllä. Toisaalta, jos miettii tätä liikettä ylöspäin, niin se on ollut jopa rajumpi, mitä mentiin ylöspäin. Ja iso osa siitä tuli nimenomaan ton Trumpin vaalivoiton jälkeen. Eli täältä lähdettiin ennen Trumpin vaalivoittoa $250. Mentiin tonne melkein 500. Ja osittain varmaan niin kuin voi sanoa, että ehkä toi oli ylilyönti ja perusteeton nousu, vaan niin kuin sen takia, että Trumpi valittiin ja Musk on siinä mukana. Eli sitä voi ehkä niin kuin miettiä ennemmin sitä lähtötasoa, että mihin lähdettiin silloin ennen vaalien tuloksen selviämistä ja missä nyt ollaan kuitenkin selkeästi korkeammalla. Ja se, mistä mediassa on ollut paljon puhetta, että kuinka paljon tämä voi vaikuttaa niin kuin Teslan myyntiin. Niin tuossa on tärkeää huomata se, että mitä Teslassa on tällä hetkellä tapahtumassa siellä nimenomaan tuo kaikista myydyin automalli, joka on maailman myydyin automalli Model Y, niin se on uudistumassa ja sen takia siellä on ollut periaatteessa tehtaat pysähdyksissä, kun ne tuotantolinjat on uudistettu ja ne alkaa pikkuhiljaa ne uudet mallit sieltä virtaamaan sitten. Tässä näkyy graafilla, että mitä tapahtui noin vuosi sitten, kun Model 3 uudistettiin samalla tavalla, niin nähdään, että ne tuotantoluvut laskee merkittävästi, eli nuo vihreät palkit, kun mennään siihen mallin muutokseen, ja sen jälkeen ne lähtee palautumaan. Että tuossa muutoksessa kestää periaatteessa pari kuukautta kokonaisuudessaan, ja se vaikuttaa merkittävästi niihin myyntimääriin. Model 3 on paljon vähemmän myyty malli kuin se Model Y, ja se Model 3 muutos tehtiin osissa niin, että se tehtiin eka Kiinassa ja sen jälkeen muissa tehtaissa. Ja tässä näkyy nimenomaan, mitä siellä Kiinassa tapahtui. Ja nyt tämän Model Yn kohdalla se on tehty kaikissa näissä tehtaissa samaan aikaan, jolloin se vaikutus tulee olemaan niin kuin kvartaali 1 ja 2 tänä vuonna todella merkittävä. Et esimerkiksi vaikka Jenkeissä niin tällä hetkellä ei pysty edes tilaamaan vielä sitä uutta Model Ytä näissä halvemmissa versioissa, eli siellä pystyy pelkästään tämmöisen launch seriesin tilaamaan tällä hetkellä. Sama tilanne myös Euroopassa, että nämä muut halvemmat versiot siitä Model Ystä tuli tilattavaksi vasta viime viikon lopussa, eli nyt on menty jo yli puolet kvartaalista eteenpäin, ja niitä ei ole pystynyt tilaamaan. Ja tämän lisäksi tässä uudessa Yssä nämä toimituspäivät
alkaa vasta maaliskuusta ja riippuen sitten siitä malliversiosta tai hintaversiosta, niin ne tulee vasta touko-kesäkuussa toimitukseen. Eli tuossa on niin kuin todella merkittäviä niin kuin vaikutuksia pelkästään tästä niin kuin malliuudistuksesta ja pelkästään nämä syyt tulee laskemaan toimitusmääriä tosi merkittävästi ykkös- ja kakkoskvartaalin aikana. Eli sitä on niin kuin vaikea vetää ehkä sitä johtopäätöstä, että mikä se todellinen syy siihen myyntimäärien tiputukseen tulee olemaan. Ja sen lisäksi pitää huomata se, että Teslassa se automyynnin osuus siitä osakkeen hinnasta näyttelee pienempää roolia kuin sitten ne tulevaisuuden lupaukset siellä tekoälypuolella. Eli varmasti niillä myyntiluvuilla ja niillä uutisilla, mitä tullaan niin kuin kirjoittamaan tässä seuraavien viikkojen ja kuukausien aikana, jotka tulee olemaan negatiivisia, niin voi olla vaikutus siihen ikään kuin osakkeen sentimenttiin, ja se ohjaa osittain myös sitä hintaa, joten oikeastaan voisi sanoa, että ihmettelen, jos Teslan osake ei tule alle $300 tässä seuraavan parin kuukauden aikana, kun tullaan saamaan niitä näennäisen negatiivisia uutisia Teslan myyntiluvuista ja muista. Tämä on niin kuin aika yleistä tämän tyyppisissä osakkeissa, jossa tietty narratiivi tai osakkeen sentimentti ohjaa sitä liikettä. Ja nyt voi myös sanoa, että tuo osakkeen hintakin on selkeässä laskutrendissä lyhyellä aikavälillä, eli sekin periaatteessa niin kuin, tukee sitä todennäköisyyttä siihen, että tullaan vielä alas hinnassa. Ja tämän tyyppisissä liikkeissä on aina hyvä huomioida myös se, että mihin aikaväliin keskitytään. Totta kai tämä näyttää tosi rajulta tämä lasku tällä hetkellä, mutta jos miettii puoli vuotta vaikka taaksepäin, niin edelleen tuolta syyskuun alusta, jos katsotaan, että mihin on liikuttu sieltä tähän päivään, niin ollaan silti yli 50% tultu ylös, mikä on siis huomattavasti enemmän kuin vaikka sitä SP500 ja muu markkina keskimäärin. Niin siinä mielessä tämä liike alaspäin on ollut raju, mutta loppujen lopuksi kun zoomataan ulos, niin edelleen ollaan aika paljon ylempänä kuin mitä markkina keskimäärin. Kyllä. Ja rajuliikkeet ollaan nähty muissakin osakkeissa. Et jos otetaan vaikka se Palantir, joka on jonkunlainen tekoäly, voisi melkein sanoa hypeosake ollut tässä, niin täälläkin tämä viimeisin korjaus, mikä on ihan viimeisen viikon aikana nähty, niin on taas prosentuaalisesti todella raju. Eli tuolta ihan huipusta tuohon eiliseen pohjaan ollaan tultu toi melkein 30% alaspäin. Toki ollaan korkeammalla kuin missä oltiin tämän kuun alussa. Eli taas se, että mihin verrataan, niin se on niin kuin hyvin tärkeä juttu tässä. Tässä Palantirissa tässä on ollut niin paljon hypeä tämän osakkeen ympärillä, että tämä voisi olla melkein semmoinen osake, jota itsekin voisin kuvitella ostavani tästä korjausliikkeestä, jos tämä jatkuu vielä pikkasen alaspäin. Eli jos markkinakokonaisuudet tulee alaspäin, Palantir tulee siinä mukana, niin voisin koittaa tämän osakkeen ostamista tämmöistä swing tradea varten tässä seuraavien viikkojen aikana kyllä. Ja pidempiaikaiselle sijoittajillehan nämä on ihan loistavia paikkoja. Että jos on luottoa ja uskoa johonkin firmaan ja se tekee tämän tyyppisiä liikkeitä, että tullaan yhtäkkiä 30, 40, 50% alaspäin, niin sehän on vaan ihan loistava ostopaikka. Jos luottamus siihen pitkän aikavälin näkymään pysyy eheänä, niin miksei? No mutta sitten tuloskauteen. Se vetelee viimeisiään tässä ja Nvidialta tulee vielä tämän viikon keskiviikkona tulossa. Nyt on ehkä isoin ja merkittävin tulos tämän viikon julkisteista. Kyllä, ja se voi osittain tätä sentimenttiäkin muokata suuntaan tai toiseen. Et tiedetään, että noin Nvidian viimeiset pari tulosraporttia, niin osake laski niiden jälkeen. Eli vaikka sieltä saatiin niin kuin selkeä tulosylityksiä ja positiivisia uutisia, niin kuitenkin osake on ollut niin täyteen hinnoiteltu, että se on laskenut noiden tulosjulkistusten jälkeen. Nyt on niin kuin sieltä tuotantoketjusta kuulunut jotain merkkejä siitä, että nämä kaikista uusimmat, eli Blackwellit, niin niitä ei välttämättä ole saatu toimitettu ihan niin paljon kuin ehkä olisi haluttu. Tosin sitä on saatettu pystyä paikkaamaan sitten tällä edellisen sukupolven Hopper-sirulla niin, että se ei välttämättä tulokseen ihan niin paljon ainakaan vaikuta, mutta ja osittain nämä on myös niin kuin huhuja, josta en sitten ole sen paremmin perillä, että miten paikkansa pitäviä ne saattaa olla, mutta jonkunlaista niin kuin pientä negatiivista sentimenttiä ehkä tuohon Nvidian tuloksen mentäessä on. Toki silloin se sentimentti on jonkun verran negatiivinen, niin se on ehkä helpompi myös sitten taas ylittää ne odotukset, kun pelätään, että siellä saattaa olla jotain negatiivisia yllätyksiä. Jos niitä ei olekaan, niin osake saattaa taas olla plussaa sen jälkeen. Tämä vuosi tulee olla ihan hurjaa Nvidialle joka tapauksessa, koska periaatteessa tämä vuosi myynti ja se tuotanto on myyty loppuun. Eli päästään sinne noin $200 miljardiin liikevaihdossa ja kysymys on ennemminkin sitten se, että kuinka kovana se kysyntä tulee jatkumaan ensi vuoden aikana Nvidialla, että tuleeko nämä yhtiöt jatkamaan samaan tahtiin investointeja
tuohon laskentatehoon, tai tehdäänkö jonkunlaisia muutoksia, tai itse asiassa sen investointien pitäisi olla vielä suurempia kuin tänä vuonna, koska Nvidian PE on yli 30 ja sinne on kovaa kasvua kuitenkin hinnoiteltu vielä. No onko tässä nyt käynyt sillä vähän klassisesti, että on ollut ihan järkyttävän kovat odotukset kaikkien tulosten suhteen, ja sitten kun ei ollakaan sit ylitetty ainakaan niin paljon niitä odotuksia, että markkina olisi jaksanut lähteä kunnolla ylöspäin? Ainakin jos katsoo näitä kaikista suurimpia yhtiöitä, niin ehkä se merkille pantava tekijä on ollut se, että melkeinpä kaikki on ylittänyt ne tulosodotukset siltä raportoidulta kaudelta, mutta sitten taas ohjeistus tälle alkaneelle vuodelle tai tälle seuraavalle kvartaalille on ollut sen verran heikko, että se on sitten ennemmin pettänyt niitä markkinan odotuksia ja se on taas johtanut siihen osakkeen laskuun. Että ne niin kuin raportoidut tulokset on kyllä ollut hyviä, mutta ehkä pieniä pettymyksiä tullut siitä, että miten tästä eteenpäin kasvu jatkuu. Niin, eli tässä on vähän sama kuin ollaan joskus niitä inflaatiolukuja katsottu, että siellä on niitä kovia vertailukausia, niin niitä on vaikea lähteä sitten parantamaan. Kyllä, mutta tulokset on itsessään ollut oikein hyviä. Jos katsotaan eka liikevaihtoa, niin siellä on kirjattu tuommoinen vähän yli 5% kasvu vuoden takaisin, mutta tuloksien puolella ollaan saatu sitä tulosvipua sinne vielä. Eli selkeästi tulokset parempia kuin vuosi sitten, 16,9% kasvua vuoden takaa. Eli hurjalla tulosvivulla hurjaa kasvua, että oikeastaan ainoa, mikä on ollut selkeästi negatiivinen sektori, niin on ollut energiasektori. Että siellä on laskeneet energian hinnat vaikuttaneet tuloksiin niin merkittävästi, että siellä on kirjattu ihan selkeitä tuloslaskua, mutta muuten niin kuin läpi sektoreiden niin erittäin vahvasti pärjänneet kyllä. No se voin kyllä vahvistaa, että energialla ei ole hirveän hyvin mennyt. Että se on näkynyt ainakin omassa salkussa aika vahvasti viime vuoden aikana, mutta miten sitten tämän vuoden ennusteet? Miltä ne näyttää tällä hetkellä? Jos toi viime vuosi oli ensimmäinen tuommoinen vahvemman kasvuvuosi parin tuommoisen välivuoden jälkeen tuloksissa, niin tälle vuodelle ennustetaan 13,9% tuloskasvua, eli todella vahvaa edelleenkin. Sehän me tiedetään historiasta, että usein tässä kun mennään vuotta eteenpäin, niin se koko vuoden tulospotti ja se ennuste saattaa hieman laskea, mutta lähtötaso edelleenkin tässä ykköskvartaalin loppua kohti mentäessä kohta, niin on kuitenkin aika korkealla vielä, että jos 14% odotetaan SP5 tuloskasvuksi, niin se on kovaa vauhtia kyllä. Ja ihan mielenkiintoinen huomio, jos katsoo, että kuinka nämä tämän vuoden tulosennusteet on elänyt tässä viimeisen vähän yli vuoden aikana, niin tässä näkyy ajan funktiona, että mitä niille on tapahtunut. Eli periaatteessa noin kaikista suurimmat yhtiöt, Magnificent 7, niin viime vuoden aikana niiden tämän vuoden 2025 tulosennusteet nousi erittäin vahvasti, kun taas sitten näiden muiden yhtiöiden tulosennusteet laski sen vuoden aikana. Ja tämä kokonaisuus ei oikeastaan ole muuttunut tässä niin kuin näkyy, että SP5 tulosennuste ei ole liikkunut minnekään, mutta selkeästi näkee, että missä osissa sitä SP5 niitä tulosennusteita on reivattu ylöspäin ja missä alaspäin. Ja tämä taas yleensä korreloi vahvasti sen kanssa, että kuinka osakkeet pärjää, että mihin suuntaan niiden tuloksia revisoidaan, tulosennusteita muutetaan. Eli tämä selittää aika paljon sitä, että minkä takia nimenomaan Magnificent 7 yhtiöt pärjäsivät viime vuonna niin äärettömän hyvin, kun sitten taas muut yhtiöt ei pärjännyt välttämättä niin vahvasti kuitenkaan. Tekoälyn rintamalla, kun sattuu ja tapahtuu koko ajan hirveästi, niin hyvä ottaa tämmöinen viikoittainen pikkuinen katsaus myös siihen, että mitä uutta siellä on nyt tullut. Ja ilmeisesti nyt taas viime yönä oli taas Anthropicilta tullut jonkinnäköinen uusi malli. Kyllä, sieltä julkistettiin Cloud 3.7, sitten vielä nyt niin kuin performanssista sen parempaa tietoa, mutta ilmeisesti ainakin koodaamisessa pärjää erittäin hyvin, eli niin kuin ainakin siellä koodausbenchmarkeissa se saattaa nousta sitten jopa parhaaksi tai ainakin sinne parhaiden joukkoon. Mutta koko ajan tulee uusia, parempia malleja, ja mun mielestä tämä oli aika hyvä kuvaaja, vaan kuvaamaan tätä kehitystä tässä viimeisen parin vuoden aikana, että mitkä nämä on ollut näitä johtavia yhtiöitä ja johtavia malleja, ja tämä mun mielestä niin kuin aika hyvin se näyttää tässä tällä graafilla. Tässä ollaan piirretty toi OpenAIn kaikista uusin malli, eli toi O3 tuonne kaikista parhaaksi malliksi tällä hetkellä. Että se Grok 3, mistä viime viikolla puhuttiin, niin se on niin kuin pitää kakkossijaa tällä hetkellä, mutta kuitenkin erona on sitten se, että taas toi OpenAIin, toi O3, niin se on maksullinen malli, ja sitten taas Grok 3, niin se on ilmainen malli tällä hetkellä. Että semmoinen ero, ja varmaan niin kuin käyttäjämäärissä ja käyttäjäkunnassa näkyy sitten taas se, että mitä käytetään, kun lähes yhtä hyvän mallin, ja maailman toiseksi parhaan mallin saa käyttää tällä hetkellä ilmaiseksi.
No mutta sitten jos pysytään vielä ATK-maailmassa ja puhutaan kryptomaailmasta, mehän ollaan puhuttu aika paljon kryptoista tällä hetkellä täällä Traders Clubissa, koska se nyt on kuuma puheenaihe. Mehän ollaan saatu palautettakin, että on ollut pelkästään positiivisia juttuja, niin tänään käydään läpi, no ei ehkä vain ja ainoastaan, mutta aika paljon enemmän negatiivisia puolia kryptoista. Ja nyt ihan ensimmäisenä niin tämä iso ryöstö, mikä tapahtui tuolla Bybitin alustalla, eli sieltä 1,5 miljardia haihtui ikään kuin tuhkana tuuleen jonkun muun taskuun. Kyllä, näissä kryptopörsseissä on isoja kupruja tässä historiassa tapahtunut. Ne on yleensä ollut tuommoisia 500 miljoonan tai sitä pienempiä kupruja. Et siellä on FTX, se Sam Bankman-Fried, mistä ollaan käyty, tai Mt. Gox, mikä oli aikoinaan 10 vuotta sitten varmaan se suurin tämmöinen, mikä tapahtui. Mutta nytten mentiin ihan uusille tasoille, eli yli miljardiin, ja tämä Bybitin varkaus, mikä ilmeisesti oli toteuttanut Pohjois-Korean tämmöinen hakkeriryhmä, niin se on tosiaan yli puolet suurempi kuin toisiksi suurin kryptovarkaus, mitä ikinä on tapahtunut. Eli tässä kannattaa niin kuin pitää varansa kyllä, jos omia varoja pitää näissä kryptopörsseissä, että niihin saattaa jonkunlaisia riskejä aina niin kuin liittyä. Nyt vaikuttaa siltä kuitenkin, että ainakin tähän mennessä Bybit on pysynyt pystyssä ja ne on pystynyt palauttamaan kaikille asiakkaille rahat, jotka niitä rahoja on pyytäneet. Eli nostot on sujunut onnistuneesti ja ei ole ainakaan mitään niin kuin peruuttamatonta toistaiseksi tapahtunut kenenkään asiakasvaroille. Eli toi on niin kuin mielenkiintoista seuraa, mitä tässä niin kuin jatkossa tapahtuu. Mutta ainakaan yksikään yksityishenkilö ei ilmeisesti tässä vaiheessa ole kärsinyt niin kuin peruuttamattomia tappioita kuitenkaan. No, mutta mitä tästä opittiin, jos haluaa kryptomaailmaan lähteä mukaan, niin ehkä sitten kannattaa joko säilyttää kryptoja itse jossain tämmöisessä kylmälompsassa, tai sitten, että jos haluaa hyötyä kryptojen liikkeestä, niin sitten vaan ostaa Helsingin pörssistä jotain tuotetta, joka sitten träkkää sitä. Se ei tietenkään ole sama asia kuin se itse asia, se vaikka sanotaan nyt bitcoini, mutta pääset hyötymään kumminkin sen hintaliikkeestä. No niin, jatketaan negatiivisten uutisten sarjaa. Eli jos katsotaan bitcoinin tuottoa tämmöisenä 4 vuoden rullaavana sarjana, niin koskaan historiassa ei olla nähty näin heikon 4 vuoden tuottoa, missä tällä hetkellä ollaan. Mistä tämä oikein johtuu? No mun arvion mukaan siinä on ainakin pari syytä. Että siinä on ensinnäkin se, että just 4 vuotta sitten niin oltiin 21 alussa tehty aika kovat nousut, jolloin sitten siihen verrattuna tavallaan ikään kuin taas se kova vertailukausi, niin sen takia ei ole kuin vain 14% vuosituotot Bitcoinilla nyt viimeisen 4 vuoden aikana. Ja sitten toinen on se, että mitä kypsempään ikään Bitcoin tulee, niin sitä enemmän koko ajan se volatiliteetti on laskenut sieltä. Eli jos mietitään niitä ihan alkuvuosia, niin se on ollut ihan todella raju liikkeitä, tuhansia prosentteja ylös ja yhtäkkiä melkein 100 pinnaa alas, mutta nyt kun ollaan vähän pidemmällä ajassa, niin ne ei ole enää niin rajuja ne liikkeet, vaikka nekin on toki rajuja, niin nämä on ehkä ne 2 syytä, minkä takia mä uskoisin, että minkä takia just tässä hetkessä nämä vuosituotot on vain 14% vuodessa, mikä totta kai sekin on ihan kova, jos sitä miettii vaikka SP500 kautta. Se on totta, mutta tällä hetkellä myös lyhyellä aikavälillä tullaan alaspäin. Eli jos katsoo graafeilla, että missä mennään päivägraafeilla, niin tämä keltainen niin kuin linja, minkä piirsin tuonne jossain vaiheessa alkuvuodesta, niin se alitettiin justiinsa tänään ja ollaan alle 90 tonnissa. Et jos puhuttiin äsken, että tuolla osakemarkkinoiden puolella se korjausliike saattaa vielä jatkuu vähän syvemmälle, niin miten näet, että täällä kryptojen puolella, missä korjausliikkeen pohja voisi olla? No, tämä on aika hyvin mun mielestä noudattanut teknistä analyysiä, koska tämä kumminkin hyvin pitkälti perustuu siihen kysyntään ja tarjontaan ja niihin semmoisiin jonkin sortin tavallaan teknisiin tasoihin, missä niitä ostajia ja myyjiä löytyy, niin voisin ainakin olettaa, että toi 200 liukuva, mikä on nyt tällä hetkellä tuossa noin 81 tonnissa, voisin olettaa, että siinä on ihan hyvä paikka. Toinen on sitten, että jos lähdetään just vaikka viikkograafeilla kattoon, niin olisiko se ollut siellä ehkä 75 tonnin paikkeilla sitten 50 liukuva, niin ehkä sinne niin kuin 80 ja 75 väliin jopa voidaan valahtaa. Sen jälkeen sitten, kun on kaikki tämmöiset vipuveijarit ja muut häsläjät ja heikot kädet saatu pois, niin sen jälkeen totta kai voidaan sitten jatkaa nousu. Eli tällä hetkellä on tekemässä shakeouttia ja sen jälkeen tehdään breakouttia ylöspäin. Näin mä ainakin toivon. No, mutta sitten tuttuun tapaan totta kai tämä markkinanäkemyslaidi vielä kaikille nähtäväksi, missä on tiivistetty tämän jakson ja muidenkin jaksojen anti, niin sä oot ainakin pitänyt tämän toistaiseksi sillain muuttumattomana, ja tuolla edelleen tuo SP500 nousee tänä vuonna sen yli 10 pinnaa, että vaikka sä oletatkin, että nyt tehtäisiin semmoinen jonkinnäköinen korjausliike, oli se sitten 5-10 pinnaa, jotain sitä väliltä, niin silti koet, että nousuvaraa SP500 olisi kumminkin se yli 10 pinnaa tämän vuoden osalta.
Kyllä, ehdottomasti. Et markkina liikkuu yleensä aika nopeasti ja vaikka saadaan semmoinen 5-10% korjausliike alaspäin, niin puhutaan vaan viikoista, että saatetaan olla taas jo vahvasti nousussa sen jälkeen. Et ennemminkin vaan nämä dipit, ainakin nykynäkemyksellä, on ostopaikkoja. Ja jossain vaiheessa, kun toi Trumpin kauden alun tämmöinen tietty pölyttäminen ollaan tehty ja saatu tietty shokeraava alko, niin uskon, että se pöly alkaa laskeutumaan ja siinä vaiheessa on markkinoillakin sitten taas mahdollisuuksia nousta vahvemmin. Ja voisi ainakin kuvitella, että niin kauan kuin tämä tariffisota ja sota Ukrainassa on päällä, eikä niihin saada oikein minkäännäköistä selkeää ratkaisua, niin voisi ainakin olettaa, että tämä tilanne pörssissä pysyy vähän tämmöisenä ikään kuin odottelevana ja sahaavana. Kyllä, just näin. Mutta toisaalta itse taas uskon, että seuraavan 3 kuukauden aikana me varmaan nähdään jo ehkä jopa niin kuin kaikkiin näihin jonkunlainen ratkaisu. Että jopa tuon Ukrainankin sodan kohdalta, vaikka tuntuu siltä, että jopa länsimaat on tällä hetkellä vähän törmäyslinjalla siitä, niin loppupeleissä näyttää ennemminkin siltä, että kaikilla osapuolilla, Euroopalla, USAlla, Venäjällä on yksi ja yhteinen päämäärä siinä, eli saavuttaa jonkunlainen tulitauko ja sen jälkeen rauha. Ja jos mietitään nimenomaan tällainen niin kuin amerikkalaiset päässä tätä, että mitä tässä tällä hetkellä tapahtuu, niin tämähän on täysin periaatteessa se, minkä Trump jo vuosi sitten sanoi, että tulee tapahtumaan siinä vaiheessa, kun hänestä tulee presidentti. Eli tehdään nopeasti rauha Ukrainaan. No, toki puhuttiin silloin 1 päivästä, mutta todellisuus ei tietenkään se tuolla sotaa käyvissä maissa ole, että semmoista rauhaa pystyy tekemään. Mutta tämä ikään kuin lupaus rauhasta niin kuuluu vahvasti Trumpin näihin vaalilupauksiin ja sitä lähdettiin heti edistämään sitä asiaa. Et siitä voi olla montaa eri mieltä, että mitkä on ne oikeat tavat edistää sitä, mutta tänne ei pitäisi olla kenellekään kovinkaan suuri yllätys, että tämmöinen niin kuin rauhanprosessi alkoi siinä vaiheessa, kun Trumpista tuli presidentti. Ja osittain niin kuin, tässä voi niin kuin syyttävällä sormella osoittaa myös Euroopan suuntaan, koska tämä oli jo vuosi sitten tiedossa, että näin tulee tapahtumaan, niin minkä takia oikeita asioita niin kuin joko avun suhteen tai sitten näiden niin kuin rauhan neuvotteluiden suhteen tai jonkunlaisen Euroopan yhtenäisyyden suhteen ei voinut tehdä tässä vuoden aikana, kun tämä oli niin kuin jo selvää, että näin tulee tapahtumaan, jos Trumpi valitaan. Että taas nähdään tämä Euroopan reaktiivisuus, kun pitäisi olla proaktiivinen näiden asioiden kanssa ja ikään kuin hoitaa ne asiat kuntoon ennen kuin joudutaan sitten pitämään hätäkokouksien perään, kun ollaan ikään kuin huonossa tilanteessa ja huonossa neuvotteluasemassa. Noniin, pällistellään meidän salkkuja vielä loppuun ja sullakaan ei ole enää kuin pari riviä tuolla, eli Finnairkin ilmeisesti nyt sitten lähtenyt salkusta. Viime kerralla muistaakseni sanoit, että sä pyrit istumaan siinä nyt vähän pidempään ja keräämään niitä voittoja, niin mitä tässä on nyt viikon aikana tapahtunut niin, että se lähtikin salkusta? No Finnair on jatkanut nousua ja samaan aikaan tuolla markkinoilla on korjausliike käynnissä, niin ajattelin, että näitä parhaita voittoja on hyvä tässä vaiheessa kotiuttaa, koska se korjausliike saattaa osua myös sitten tuommoisiin vahvasti nousseihin osakkeisiin. Et jos katsoo tuota graafeja, tässä näkyy, että milloin Finnair on ostettu ja milloin sitä on myyty 2 osassa, eli tuossa 3 euron tasoilla ja sitten eilen siinä vaiheessa, kun tuo koko positio, mikä oli jäljellä, niin oli saavuttanut 50% tuoto. Eli aivan loistava treidi, kun osakkeesta saa noin parin kuukauden aikana tuommoisen 50% tuoton. Ja tässä niin kuin on osunut niin kuin valinta oikeeseen, koska jos katsoo Helsingin pörssistä large cap ja mid cap -yhtiöt, niin Finnair on niistä kaikista parhaiten tuottanut tämän vuoden aikana ja noussut on 50%. Että ihan täydellinen onnistuminen ja se on niin kuin vastannut oikeastaan niin kuin melkein kaikista näistä salkun tuotoista tänä vuonna. Että tuommoiset onnistumiset voi niin kuin tehdä niin kuin jopa niin kuin vuosia tuolla tuotoissa, jos mietitään sitä, että se normituotto on se 7-8% tuolta markkinoilta, ja nyt ollaan kuitenkin päästy tuohon noin 10% vuosituottoon tähän mennessä vuotta jo. Eli ihan loistava onnistuminen toi Finnair, ja se on kotiutettu nyt se voitto sieltä, ja mitä muuta tuossa salkussa on tapahtunut, niin toi Mercado Libre, josta puhuin, että se oli niin kuin pitkällä aikavälillä vahvassa nousutrendissä, etenkin jos mennään katsomaan viikkograafeja, tässä on päivägraafit, ja tuolta korjausliikkeestä ostettu, ja sitten taas myyty tuossa ennen sen osavuosikatsausta. Tästä nähdään, että mitä osavuosikatsauksen jälkeen tapahtui, jos se nousi kaikki aikojen huippuihin, mutta tuossa on taas niin kuin se kysymys, että
kun sulla on 15% tuotto siitä osakkeesta lyhyellä aikavälillä, niin haluatko riskeeraa sen siinä, että odotat sen osavuosikatsauksen yli vai etkö halua riskeeraa sitä. Että nämä on näitä päätöksiä aina. Ja tässä on totta kai aina hyvä huomioida se, että minkä tyyppistä treidaamista sä harrastat. Et jos mä edustan täällä enemmän sitä kököttäjää, joka tekee näitä pidempiä, jopa vuosien mittaisia niin kuin tradeja tai sijoituksia, että sulla kun on tämmöisiä parin viikon tai saattaa joissain tapauksissa totta kai olla pidempiäkin, mutta sä et tavallaan pelaa sitä pitkää peliä ja sitä ehkä jotain niin kuin visiota, mistä silloin aikaisemmin puhuttiin, että jos sulla on Teslan suhteen joku hyväkin visio, niin sä et kumminkaan ole istumassa siellä vuosia siinä osakkeessa, vaan sä nimenomaan pyrit tekemään tämmöisiä lyhyempiä tradeja. Mutta miten sitten epäonnistumisia? Niitäkin ilmeisesti on sattunut tähän. Eli Novo Nordisk, joka on korjannut tosi paljon, melkein 50% tuolta viime kesän huipuista tonne viimeisimpään pohjaan. Ja sieltä tuli osavuosikatsaus, joka oli aika positiivinen. Mä ostin sen jälkeen, koska näin, että sieltä tuli hyviä uutisia, mutta osake lähti kuitenkin sitten niin kuin parin plussapäivän jälkeen laskemaan ja lähti lähestymään näitä edellisiä pohjia ja totesin, että otan stopin, jos se menee vielä tämän edellisen päivän alapuolelle ja tässä niin kuin näkyy hyvin, että kuinka huono ajatus se taas sitten oli, eli periaatteessa stoppi on otettu tuonne ihan pohjaan ja sen jälkeen ollaan tehty tuommoinen V-muotoinen elpyminen ja tänään oltaisiin taas selkeästi jo plussalla tämän position suhteen, että ei ne kaikki kuitenkaan osu, vaikka tulee myös hyviä onnistumisia. Ja tappiollistrade päästään siihen, että ilmeisesti sun salkusta nyt nämä eniten laskeneet on myös korjattu pois. Joo, tein nyt vihdoin ja viimein sen kevätsiivouksen, mistä ollaan puhuttu pitkään ja no, siellä totta kai toi strategikin on laskenut, mutta ne uraanilaput, niin kuin ollaan niistä pitkään jo puhuttu täällä, niin tuntuu olevan nyt semmoisessa paikassa, että niitä ei oikein laskutrendissä, niin sitä laskua ei tunnu pysäyttävän mikään. Mutta niin kuin viime viikolla puhuttiinkin, niin tuntuu ainakin siltä, että tämä uraaniteesi on vähän niin kuin venynyt taas jonkun ajan päähän, että se ei ole nyt eksaktisti tässä hetkessä tämä niin kuin paras paikka välttämättä, mutta sitten taas toisaalta, niin kuin Juho Järvelä X:ssä nostikin hyvin, että katsonut vähän näitä teknisiä tasoja, että uraanimarkkina tällä hetkellä on tullut niin paljon alas ja ollaan ehkä sellaisilla loogisella tukitasolla, mistä saattaisi löytyä sitä pomppua, mutta mä ehkä mieluummin katson niin, että siinä vaiheessa, kun se nousutrendi saadaan taas aikaiseksi, niin sen jälkeen voi miettiä uudestaan, että lähteekö mukaan. Ja nyt tietysti, kun mä oon irtaantunut uraanista, niin nyt silloin taas sitten lähtölupa uuteen nousuun. Mutta tällä hetkellä pysyn pois sieltä ja pitäydyn täysin tässä Bitcoin-sijoituksessa. Ja ehkä vielä tämän strategin osalta semmoinen pikkuinen kertaus siitä teesistä ja tavallaan sijoituskeissinä, että mitä se oikeastaan on, että tuntuu, että siinä on vieläkin paljon sellaista epäselvyyttä, että minkä takia mä esimerkiksi vaikka on siinä mukana. Niin ideanahan on se, että mä ostan osaketta, joka ostaa bitcoinia taseeseen ja kun se ostaa sitä koko ajan paremmilla rahoitusehdoilla kuin mitä mä itse pystyn ostamaan, niin se pystyy kerryttämään sille mun osakeomistukselle koko ajan enemmän ja enemmän sitä bitcoinia. Eli kun kommenttikentissä oli jotain ihmettelyä siitä, että onko välttämättä ymmärtänyt oikein, että omistan nyt strategian kautta koko ajan enemmän bitcoinia, niin joo, mä en ihan täysin itse omista niitä, koska ne on yrityksen omistuksessa, mutta rahallisesti, jos osake omistaa tietyn verran bitcoinia ja tulevaisuudessa vaikka tuplamäärän sitä, niin silloinhan se rahallisesti pitäisi periaatteessa kompensoitua niin, että mä omistankin sitten jatkossa sen tuplamäärän bitcoinia. Ja tällä hetkellä Strategy vaan on se firma, joka saa parhailla lainaehdoilla sitä lainaa. Mä en voi esimerkiksi vaikka marssia pankkiin ja sanoa, että hei, antakaa mulle nollakoron lainaa, että mä laitan ne bitcoiniin. Strategy pystyy periaatteessa tekemään, niin ei ehkä ihan suoranaisesti tämmöisellä lainalla, mutta erinäköisillä rahoitushäkkyröillä, millä se nytkin just viimeisen viikon aikana, niin he oli sitten 2 miljardilla ostaneet lisää bitcoinia taseeseen, ja kohta heillä on siellä jo se melkein 500 000 kappaletta niitä. Mutta jätetään salkut taas muhimaan viikossa, tullaan ensi viikolla taas katsoa, että kuinka paljon sun salkku on noussut ja kuinka paljon mulla on laskenut, ja sitten voidaan ihmetellä taas, että miksi näin on käynyt, mutta me lopetellaan tällä kertaa tähän. Muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen ja kommentoikaa ihan mitä lystäätte ja me nähdään ensi viikolla normaali tapa. Hyviä tradeja. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.